Eli mullahan jäi tätä puutavaraa aika paljon. Niin ja vaimo löysi jostain netistä jonkun kiikkukuvaa ja että jos semmoset tekis 2 kiikkua tuohon. Minäpä näytän. Tämä on melko huonossa kunnossa, että repiää kohta varmaan. Tykseit. Sittenhän se pitäisi tehdä kuluma tuolle selkänojalle. Siitä leikataan ja tehdään sitten tappiliitos vaikka tänne ja liimalla ja sitten laitetaan kulumarauta tänne tueksi vielä. Joo, ajattelin vielä, että tekis tuet tänne, tänne, tänne ja sitten vielä tuommoinen poikkituki. Nuta 4. Nämä tulee tänne tueksi. Nämä pitää taitella vaan sillä, että tuo kuluma ja tuo kuluma. Olisiko aika lähellä? Sehän muuttuu yhtäkkiä tuo ilma. No niin, kestihän sitä 5 minuuttia. Jospa se vähän viilentäisi. Eli ensin laitetaan nuo tuet, porataan reiät, ettei se halkaise tuota puuta. Nuo tukirauat.
tehdään nuo isturitilät. Vettä sattaa. No niin, puretaanpa tämä entinen tästä pois. Se oli helppo. Eli tässäkin käytetään näitä pakoputkilemmareita. Taas pikku haaveri.